Huomenta, good morning. Good morning. Uskallahan se päivä lähtee liikenteeseen ja näin. Semmoinen kannattaa muuten kahta, minäpä suosittelen semmoista sarjaa. Tämä on minun sarjas nurkka. Tosi hyvää sarjaa. Katsokaa semmoista sarjaa kuin Punch Hey. Minäpä näytän tuosta. Tuommoista sarjaa katsotaan. Punch Hey, sitä on 2 kautta tullut. 8.3 on Internet Movie Databasessäkin, niin saanut arvosta tuo sarja. On muuten hyvä. Ekaa kaavi, kun katsoin, siinä meni nyt vuosi. Joskus vuosi sitten tuli se ekaa kaasi. Nyt on jonkun aikaa sitten tullut se tokaa kaasi, niin katsoin sen putkeen, katsoin sen tokaa kaava heti. Ja kolmas kaasi tullut joskus 2015 tammikuussa. Tämä on hyvä. Tämä on hyvä sarja, just että on pakko kahtoa ja kahtoa, sitä ei pysty lopettamaan. Ehdottomasti. Tosi hyvä. Itekään niin tiettyjä sarjoja katon vaan. Sons of Anarchy 1 ja sitten ollut Sopranos ja tämmöset. Mafia-tyyliset ja tämmöset on parhaita sarjoja. Minähän kuulun itekin mafia. Tunnistan mafialla aina tämmöset adidas verkkotakkia mafiamiehillä aina pian. Lähti tuossa kohta kemmöskeikka ja sinne pitää yksi poika vie luontoon tuossa. Yksi poika pitää tuossa luontoon vie. Hoittaa tuossa yksi keikka. Ei, se on ihan arkipäivän nykyään, että sitä sillä niinku ajattelin. Poika on vaan luontoon ja näin, niin se on päivän työ tehty. I am the mafia hitman. I must know Sunko and do my job and take the boy in the forest. Then we have a meeting, mafia meeting in the table we meet and vote. We vote and screw prepare. We speak there, who are you screw prepares? Joo, se on tarinanurkka, kutonen tänne. Löysin sitten linjolle ja on se kumma, että noista tarinanurkista vaan, että ne, niistä tykäätte. Moni on kysynyt, että mistä niitä löytyy, niitä tuommoisia naisia, niin siitä kun kuule, että lähettää netin kautta kuule rehviä tekemään, niin siitä ruppee kuule löytymään. Vaikka minkälaista naista kuule. Eikä niitä ei kannata ikinä tuo, se on ainut se, kun minä olen se sokkoreffi homma ollut, niin että minä kotiin toi. Se on ainut se sokkoreffi homma, että minkä minä olen kotiin tuonut tuota netin kautta reffit tehnyt, että mitä ei kannata ikinä kotiin tehdä noita reffejä. Se on aina mäntäpä sinne, missä se on se assupa, vaikka nyt missä tahaa assun, se kannattaa aina mennä sen luon. Turpa kiinni nyt vittu! Hiljaa! Vittu! Ei vittu mikään papukaija! Mikä vittu tuolla linnulla on, kun se ruppee aina kun minä teen videota niin pärisemmään. Niin sen takia just kannattaa mennä aina sinne toisen osapuolelle luo niitä rehviä tekemään. Just sen takia. Kun siellä on niitä kaiken maailman hiippiä. Se on just sen takia, kun ikinä ei tiedä mitä sillä on, niin se kannattaa mennä itse sinne. Ja niin minä olen aina mennyt ja minä sanoin, että sillä on kuule ollut. Oli sillä kuule, on sillä kyllä minä sanoin, että on minä tehnyt kuule semmoisia reissuja, että sitä ei kuule, niin siinä ole ihmettelemistä. Että semmoisia reissuja on kyllä tullut tehtyä, että ei helvet. Että kyllä siitä varmaan jokunen tarina vielä irtoo näistä reffihommista, niin minkälaista asukkia sillä on.
Ja teit tämän pahimmat sitten niin... Tuota niin... Pahimmat tarinat ja teit tämän viimeisessä. Yksi on perkele, niin voi minä tästä vähän mainita tästä yhdestä, niin yksi on perkele, niin kuule... Minä olin rehvellä meni, niin sanoo se akka, että hän asuu tota niin... Niin kuin homon kanssa yhdessä, että miehestä ei kannata välittää, että se on homo. Ja. Se on kuule siellä sitten paikan päällä kuule taistelu, kun se piti kuule se homo pitte sitä. Siinä kun katsoi se akan kanssa tohon, se piti sitä hommoa koko ajan kytältä, kun se oli kuule koko ajan koetti se, kun oli se homokki sen kylmän kimppuun tulla. Niin olhan sillä samotta kuule, kun alasta homo ilmestyy yhtäkkiä sitä kuvioon ja siinä pitää sitä ruveta, että nyt perkele. Ruppa kuule raahattumma, että et sinä tässä nyt mihinkään on tulossa osingoille. Niin se, minä sanon, että siinä se on semmonen savotta, että minä kuule sanon, että kuule siinä olisi kuule monella humori loppu. Pitää katsoa sitten, jos sen kertoo seuraava sen tarina. Kyllä se vaan kesää tullut. Mähän täällä perkele luuta ennen kuin pikkusen. Siellä tiellä. Kesää tullut ja kohtahan alkaa taas MM-kisat. Kaavako siinä aika kun jääkin kun MM-kisat alkaa? Eihän siinä hirmu pitkä. Alkaako ne huhtikuun lopussa? Jes. Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Sitten tullut taas tuuletusvideot. No kuka se sieltä tuli? Kukas kaveri se sieltä tuli?